pankkikortit? Vittu saatana perkeleen virolaiset saatanan sisäsiittoset on vienyt mun pankkikortit. Mis mun pankkikortit on? Mis nää on mun pankkikortit? Türä putsinaa hui, kun sinulla on sun kädessä ne pankkikortit. Sinä oot ihan sekaisin. Kuule, saisinko minä ajaa noi sun karvat, kun siitä on jo kuukausi aikaa, kun viimeksi Kontulassa ne ajettiin ja kun mä oon just päässyt laivalla yli, niin voidaisko me Türä putsi mennä sinne Myllypuroon, sinne maahantulokielto virolaisten paikkaan, sinne sun luokse, sinne Yläkiventie 12D-rappuun. Voidaanko me mennä? Ei, kun siellä on sähköt poikki ja se on täynnä niitä punkkeja, kun ne kuuluu sinne kalustoon, ne syyhypunkut. Niin, mut saisinko mä nyt ajaa noi sun karvat? Ei, liian vähän virolaisia, 10 lisää. Kutsu kaikki sun kaverit tänne. Türä, juo nyt vähän viinaa, niin sä sammut, niin mä voin ajaa, niin kun sä oot niin ihana. Sä oot oikein unelmanainen, kun sulla ei oo mitään standardeja, ei mitään moraaleja, kun kaikki muut naiset aina nalkuttaa ja jankuttaa, mut sinä olet oikein unelmanainen. Anna mä nyt ajan. Stinky pussy. Mis vittu mun pankkikortit on? Fuck you, bitch.